2 viikkoa aikaa oppii kung-fu-aseet Wushun Suomen mestarin johdolla ennen ensimmäistä showta Saksan Legolandissa, ja aika nopeasti kävi selväksi, että me ollaan pulassa. Vaikka me ollaan tehty tuhansia esityksiä, tää oli jotain, mitä me ei olla koskaan ennen tehty. Miekka, keppi, keihäs ja 9-osainen ketjuruoska. Pahin osa, tätä samaa roolia vetää Floridassa Wushun maailmanmestari. Lähdettiin Helsinkiin treenaamaan Wushun Suomen mestari ja stuntmiehen Jaakko Hutchingsin kanssa. Any first thoughts before we start? Just coffee. And I think toilet. Did they send me daughters when I asked for sons? You're the saddest bunch I ever met, but you can bet before we're through, Mr. I'll make a man out of you. Mitä sä arvioisit meidän ensimmäisen päivän tekemistä? Keppi on tehty, miltä se näytti? Ei ole koskaan opittu niin nopeasti, kukaan ei oppinut noin nopeasti. Samalla myös paljastui, että kyllä siinä vielä tekemistä aika paljon. On tekemistä. Make a man out of you. Yllättävän terävä. Say goodbye to those who knew me. Boy, was I a fool in school for a cutting gym. This guy's got him scared to death. Hope he doesn't see right through me. Now I really wish that I knew how to swim. We must be swift that coursing river. Kiitoksia paljon Jaakko. Kiitoksia paljon jätkät. Kiitos. Tuntui siistiltä, mutta haastavalta. Hirveä hiki tuli. Okei, eka poikki. Mä tiesin, että tää tulee olemaan haastava prosessi, mutta mä en osannut ehkä täysin arvioida, kuinka vaikeaa tästä oikeasti tuleekaan. Mun jalat huusi jo hoosiannaa, olin aivan puhki. Meillä on tosi paljon tunteja tehtävänä, että me saadaan se näyttämään niin hyvältä kuin Legolandin esitys vaatii. The next morning. Pystytään jo jotenkuten käveleen koreografia läpi. Eli tää on alku. Nopeutta ei vielä oo, mutta liikkeet alkaa pikkuhiljaa löytyä, mutta ei tunnu enää niin vieraalta. Do this. Alkaa tulee luottoa. Niin saa jo vähän fiilistä. Pystytään rämpimään miekka läpi. Kyllä. Niin hyvä tästä tulee. Harjoitellaan, me kuvataan sitten. Päivän treenit pulkassa. Vieläkään tää ei ole helppoa, mutta tuntuu ainakin pikkasen helpommalta kuin eilen. Katsotaan mitä huominen tuo tullessa. Uusi päivä, uudet kujeet. Sieltä on tullut 9 section vippejä postissa. Nää oli meikäläisen aamutreenit vedettynä ja täällä pistetään nyt Sanni ja Elli painaa bumkahin tahtiin. Joo. Oi, on puhdasta. Sanni, milloin sä oot viimeksi tehnyt korkeaa? Varmaan puoli vuotta sitten. Yes, kyllä! Se on siinä. Vieläkin, kun aloitetaan reenit päivän alussa, niin on aika hukassa, ei muista mitä tapahtuu. Ja tuntuu, että vasta reenin loppua, kun vedot alkaa paranee ja se kung fu vielä vähän niinku puuttuu. Sämmitään läpi, mutta kun saataisiin, että näytettäisiin kung fu. Meillä on tullut aamutreeneihin Jani Tramppaparkilta. Ketkä muistaa? Jonnet ei muista. Missä Jani? Vuosienkin jälkeen. Ja 2 kierrettä ja helposti! Oi. Ja tänään koittaa suuri päivä. Viimeiset treenit ennen Saksaan lähtöä. Painetaan, katsotaan miltä näyttää. Itsevarmuus nousee pikkuhiljaa. Tänään vedetään täysillään. Wow. Pieni tauko reeneissä, niin tehdään vähän temppuja. Pieni ruokatauko syömässä, että jaksaa taas treenata. Meidän oppilaille tiedoksi Pure Bite ihan salin vieressä. Hyvää, terveellistä, ravitsevaa nam nam. Yes, mikä ninja? Kung Fu munkki, Shaolin master. I'm shocked. Seuraava päivä. Tänään ei ole Legoland-treenejä, vaan me esiinnytään Scandic Rosendal hotellissa. Valo-show ja käsillä seurata show. Myöhäinen ilta, huomenna aamulla lähdetään Helsingin Tricking Cateringiin ja sieltä suoraan lentokentälle. Ja show oli onnistunut, koska Scandic Hotellin tapahtumajärjestäjä, joka on täällä töissä 5 päivää viikossa, tekee yritystapahtumia, sanoi, että ei ole koskaan aikaisemmin nähnyt yhtä hienoa showta. Perjantai-iltana keikka Tampereella, lauantaina Helsingin Tricking Catering ja
laiskiaiset koittaa nukkua vielä. Suoraan Dudesonit Parkista hyvin yön nukkuneena lentokentälle. Ja nyt on sunnuntai-aamu, me lennetään Saksaan. Huomenna alkaa harjoitukset. Katsotaan mitä tästä tulee. Ruslan, are you ready for Legoland? Of course, I'm excited. Let's get it. I respect the hustle, tricking hustle, straight from the gathering, Yes. sleeping at the gym. That's how we do it. That's how we do it. Yes. Let's go. Ruslanilla ei ole jostain syystä istumapaikkaa. Almost. Tiukka paikka. Kyynihissä on niin lämmin, että päästiin syömään ulkona. Perillä! Legolandissa, Günzburgissa. Tästä se lähtee. On päästy meidän asunnolle Legolandissa ja heti Anssi kaivoi esiin tämmöisen joku TENS-laitteen, millä pistetään sähköshokkia Ruslanin olkapäähän, että se kasvaa yhtä isoksi kuin Miro. Mäkin on päässyt testaamaan. 52 Kaltzone groß mit extra Knoblauch bitte. Ensimmäinen treenipäivä. Aika tiukka aamu, harjoiteltiin yhteiskoreografiaa, miten ryhmäkoreografia sujuu. Nyt oli ruokatauko, vähän miakkailtiin, vähän tehtiin keppiä. Tästä tulee niin ninjat lähtee actioniin. Vielä on tämän päivän jälkeen 4 päivää reeniä ja sit koittaa ensi ilta. Musta tuntuu, että me ollaan hyvin valmistautuneita, koska moni ei varmaan ollut vielä harjoitellut kotona. Ramppaseinäjengi. Violetti on Amerikasta, musta on Espanjasta, vihreä on Kanadasta. On muuten korkea, itse en uskalla pudottautua tuolla trampalle missään nimessä. Toinen päivä. Vedetään tästä eka läpimeno, katsotaan miltä homma näyttää. Tässä vaiheessa treeniperioodia tämän ensimmäisen numeron jälkeen mä oon jo aivan loppu. Verenmaku kurkussa. Ei pitäisi jaksaa 2 numeroa ja loppu jo 3 kertaa päivässä. Ei ole helppoa, mutta tiedän, että tämän jälkeen kunto on kasvanut aika paljon. Tätä kun painetaan 3 viikkoa. 8 tuntia treeniä takana. Tänään oli rankin päivä tähän mennessä. Jalat on aivan loppu. Ihan hyvä fiilis, me ollaan melkein lopussa kaikkien koreoiden kanssa. Toki siinä on vähän stamina, vähän kunnossa olisi parantamista, mutta eiköhän sekin tässä Päivä päivältä. päivä päivältä. Kyllä, mä oon tänään ainakin aivan loppu. Saksan päivä numero 3. Mä päätin tänään juosta Legolandiin aamulla, koska tuntuu, että kuntoa tarvitaan lisää. Melkein perillä. Tää on 0,5 tunnin juoksu. Mä en ole pitkään aikaan juossut. Look boys, I made it! Se look to be so ready. Katsojat, kattokaa kuka täällä on. Polin Espanjasta on myös paikalle esittämässä Lego-hahmoa, niin kuin viime vuonna. Easy game. Tollain vaan. Kevyttä. The next day. 4. treenipäivä alkaa. Tuli just ulos lähdössä lavalle. Ja täällä alkoi sataa lunta. Me ollaan huhtikuussa. Mä luulen, että Saksassa on jo ihan lämmintä kesällä. Tunnin päästä press conference, eli mennään tekemään lehdistölle show. Pallon meidän pieni lava, se on aivan märkä ja liukas. Tässä tulee niin kuin hyvin esille se, että mitä tämä esiintyminen oikeasti on. Tehdään niin hankalat olosuhteet kuin ikinä pystyy olemaan ja yritetään siinä pystyä vielä näyttää hyvältä ja tekemään edes jotain. Eli ei tehdä mitään tuplakorkkeja ja triplakorkkeja ja tuplapäkkejä. Yritetään tehdä tosi liukkaalla lavalla edes jotain ja näyttää hyvältä. I just play that I'm ninja. I am ninja. That's all. How you do the perfect shows. Show tehty, sit syömään Clubhouselle. Kiitos paljon. Joka päivä 2 ruokaa, se kuuluu meidän sopimukseen. Noin, ruuat on syöty, sit otetaan takeaway vielä mukaan, vähän iltatreeniä ja sit kämpille. Toka päivä, viimeinen läpi. Ninjas, das ist euer Stichwort. Elemental Challenge. Dass ihr alle dabei wart und bis bald mal wieder. Jetzt habt ihr Tää tuntuu aika hyvältä ekaa kertaa täysillä kaikki läpi. Nyt jaksaa tehdä. Stamina on noussut. Tuntuu paljon helpommalta kuin ekana päivänä tai Suomessa. Täällä tullaan. Se on showpäivän aamu. 2 tuntia aikaa ja sitten ensi ilta tai ensi aamu. Täällä on 3 showta. Meillä on showta aina kello 1, kello 3 ja kello 5. Joka päivä. No days off. We're about to start our first big show today. Hyvältä näyttää niin kuin tuolta näkyy pudasta jälkeen. Kyllä. 5 minuuttia esityksen alkuun tästä lähtee.
Kun vedettiin ensimmäinen show Saksan Legolandissa, kaikki se 2 viikon työ oli siinä hetkessä. Mutta vasta kun video lähetettiin Floridan shown käsikirjoittajalle, tajuttiin mitä oltiin oikeasti tehty. Tätä samaa showta estetään Legolandeissa ympäri maailmaa. Käsikirjoittaja vastasi yhdellä viestillä. Vihdoinkin tämä show on sillä tasolla, josta unelmoin kun käsikirjoitin sen. Legendin trikkausesiintyjät teki siitä kaikkien aikojen Ninjago shown. Emi, mitä tykkäsit esityksestä? Oi Lloyd oli siellä. Aika siistiä, kun oma 3V-poika pääsee kattoo showta, kun isi on ninja. Tosi hienosti show, mutta esiintyä koko aika lavalla. Vähän verenmaku suussa ja pistää. Hajaa! Aerial miekan kanssa. Tehdään 50 showta, 50 000 katsojaa ja lapset inspiroituu tähän tapaan esityksen jälkeen. Tää lämmittää mieltä ja sydäntä. Wow, sä oot oikein ninja, Remi. Kiitos paljon, että katsoit videon loppuun saakka. Jos säkin haluaisit oppia tämmöisiä temppuja, katso deskistä linkki, tuu meidän kursseille Tampereella tai Helsingissä. Kurkkaa tuolta toinen video trikkauksesta ja tuolla on huikeita haasteita. Nähdään ensi videolla. Se on moro.